Hei opettaja, kasvattaja tai muuten vain utelias. Oletko viime aikoina ajatellut tulevaisuuden ruokaa? Minkälaista tulevaisuuden ruoan tulisi olla kestävän tulevaisuuden kannalta? Mitä jos tulevaisuudessa syödään ötököitä? Tai mitä jos tulevaisuudessa talojen seinillä ja katoilla kasvaakin kasveja? Tervetuloa mukaan Taiteilijan tulevaisuuksiin työpajaan, jossa pääsette ideoimaan ja toteuttamaan tulevaisuuden ruoka-annoksia. Sisältö soveltuu erityisesti alakouluikäisille, esimerkiksi kuvataiteen tai ympäristöopin sisällöiksi. Kuulet lisää heti seuraavassa osiossa. Thank you.